from Canada and Chanel Benedict from Canada. And hobbies, aviation, tennis, travel, karate, cycling, travel. Ja heidät haastaa numerolla 7 Kuopiosta Petri Toivonen ja Joida Arka ja karatepiireistä tunnettu kova pari. Ja oliko siellä numero 18 lähdössä? Ei ole. Ja nämä 2 paria lähtee tähän starttiin. So from Canada, Jason and Janelle Benedict. And then Petri Toivonen, Joida Arka, karate-kaktikko Suomesta. Noin lähdetään liikkeelle. Näin, ja Petri pistääkin heti pesään jo startista. Jalat käy niinku polkusimeet. Ja siellä Toivonen hyppää melkein keskelle allasta. Aivan loistava startti kuopiolaisilla tässä vaiheessa. Sieltä tullaan erittäin hyvää vauhtia. Pidetään nyt ikämies-sarjassa. Tästä kärkeä tavoitellaan. Ei muuta kuin vauhtilla. Ei kannata jäädä nautiskelemaan liian pitkäksi aikaa tuonne vesihautaan. Ja numero 16, Jason Benedict Kanadasta ja siellä Janelle Benedict nautiskelee maisemien vaihtumisesta mukavassa kyydissä. Yes, go Canada, go! Ja mistä koska tulevat sitten Petri ja Joida ja katetaan kelloa. 50 sekuntia on nyt kellossa. Ja tulee kuiva estelle, ensimmäiselle kuiva estelle Toivonen nyt noin. Ja tyylikkästi yes. Yli alle minuutti on vasta mennyt, nyt ollaan mitalivauhdissa. Jos vaan loppukerillä Petrin kerii pitää. Pitääkö Petrin kerii? Kyllä se pitää. Hyvä Toivonen. Kuiva este hoituu noin nätisti ja tyylikkäästi. Petri ja Joida 1.15. Loistava aika tulee heillekin. Yes. Loppuaika mainio 1.26.06. And where do we have the Canadians? Jason and Janelle. There they are. Canada is playing in the World Championships in football today. Canada is in wife carrying today. And look at the style. Wow. Jason and Janelle. If you would get kind of style points here, Janelle would definitely, together with Jason, get them. Viimeinen kuivaeste. Ups, tiukkaa on. Noin, se selvitetään. Ja hekin tuulettelevat tyylikkäästi. Kyllä, ja kerki voidaan kummelityyliin vastata. Mikä pari tuli kakkoseksi tässä kisassa? Canada! Noin, ja sieltä tullaan maaliin 2.16.51. Se on Kanadan kärkiaika tänä kesänä. 51. Wow! Canada is here. Yes, we are. Hello, everybody. Hello. Was it tough? No. It was easy. No. It was tough. It was tough. Well, but hey, your style with your arms and everything. There's not much I can do hanging upside down, so I gotta have fun somehow. Yeah. What is the encouragement from your husband when you are, close to his butt? A good old spanking just keeps him going. Did you spank him? I sure did. Okay, hey. Of course. Thank you for participating. So nice to have Canada here as well. Thank you for letting us come. It was awesome. Ladies and gentlemen, warm applause for Team Canada. Ja sitten